Ettekö te pois osaa sieltä ne äsken, jo ainakin tunti sitten ne lentivät tuosta tonne ovelle. Siinä on tuo tarhaovi. Ja meinaako ne, että sieltä pääsee ja siellä nyt toinen kukko sisällä kiekuu. Nää saatanan pöljät eivät osaa. Ja taas myöhästyn pikkusen aikaan, miten tehdään uusia kananpoikia. Noin. Te ette tykkää, jos mä tuun ajamaan teidät sieltä. Nyt on semmonen pölvästien valtakunta, että te ette osaa tulla pois. No turhan se on huutaa sieltä, kun ei se tie aukene siitä. Justi toinen kukko lämmitteli tuon kanan kanssa, kun se. Ja noin pikkunen kana vielä ja toiset, no. Kaikki tykkää, miten tykkää. Mä kuuntelen nyt, niin ei ne... Mua on mentävä ja ajettava teidät, että... Dodi! Tuolla takana on ovi auki niille, että saavat ulkoilla. Ja tuolla on punaisen käpin luona on aukko, josta ne normaalisti kesällä kulkevat tuonne tarhaan ja ulos ja pihalle. Ja nää nyt niillä on muistikatkos, miten tässä pelataan ja mistä ne tuli. No, mun on mentävä ja ajettava ne tonne lumihankeen. Niin kyllä ne sitten varmaan osaa mennä kotiin. Olipa suihia.